Taukopaikka Onnekoski sijaitsee Kasitien varrella. Ja tervetuloa kaikille. Jussi Lepistö. Alettiin pitämään tässä nyt sitten 18. päivä elokuuta tätä kahvilaa ja nyt ollaan alkuun niin kahvilatuotteilla ja sitten on tarkoitus tuossa ensi kuun puolen välikorvilla saa lounassa tähän käyntiin ja sitten erää pitopalveluhommiin ja sitten meillä on tuossa Haapijärven rannalla vuokrattavan 4 kappaleet semmosia 104 huviloita ja mökkivuokriin kuuluu sitten aina, meiltä kuuluu vetivaatteet, pyyhkeet, sun muut, eli oikeastaan tuot itses paikalle. Loppusiivoukset kuuluu samaa ja sitten siellä on ihan täysvaristeltu kaikki systeemi, mutta jos haluu, niin me juu toki tuodaan tästä sitten vaikka aamupala tai iltapala tai mikä vaan, että saadaan aika hoidettu eväät sinne. Tilauspalvelu on ja tehdään juu niinku pitopalveluhommia ja sitten tuossa nyt jo muutamat myyty syksyllä sillä lailla, että jos haluaa vaikka joku lauantai, esimerkiksi ilta, saadaan järjestettyä meidän tiloissa. Ja sitten tänään just puhuttiin, että ehdottomasti nyt sitten kun joulu lähestyy, niin tehdään tilauksesta just jouluruokia ja systeemeitä. Anniskeluoikeudet löytyy ja sitten meillä tuli siihen samaan myös vähittäismyyntiluvat, että saadaan myytyä myös mukaan niinku olut, siideri, plunkero. Ja tarkoitus olisi nyt, että otetaan ihan perustuotteet tähän myyntiin ja sitten meillä tulee semmoinen pikku tuliaispuotisysteemi tuohon. Me koitetaan saada sinne sillä lailla, että ehkä tuommoiset transsit on vähän nähty, niin mökkituliaisiin, että tulisi tuommoisia pienpanimo-oluita ja enemmän tuommoista niinku syötävää ja juotavaa sitten vietäviksi. Joo, auki ollaan maanantaista perjantaihin 8-6 ja viikonloppuisin availlaan 10 ja sunnuntain suljetaan sitten jo 4. Ja siis tosi hyvä vastaanotto ollaan saatu niin kuin jo juhannuksen aikaa julkistettiin tämä, että ollaan tähän tulossa. Niin tuolla someissa ainakin kauheasti tuli semmoista niin mahtavaa ja hienoa, että joku viitti yrittää siellä. Ja nyt sit kun on jutellut tästä ihmisten kanssa, niin tässä on käynyt jo Ahlasissa tosi paljon ihmisiä, kun on niin odottanut, että pääsee syömään. Mutta sitten varmaan puolet on ollut semmosia, kun on kertonut, että he ajaa tästä vaikka pohjoiseen ja kerran vuodesta tämä niin vakiopaikka, missä pysytään. Oli hyvä, kiitoksia. Sämpylä oli erinomainen ja sitä ruokaa odotellessa, niin palaamme uudelleen. Onnekoskella meillä täällä sitten mahdollisuuksia tehdä vaikka mitä pystyy kalastamaan, retkeilemään, mitä vaan. Tuossa on esimerkiksi toi Satakuntareitti, mikä lähtee sitten, en edes tiedä mistä lähtee, mutta tulee Ahlanikenlahti. Menee tästä Noormarkkua, siitä pääsee kaiketi Tampereen saakka, jos oikein vaan jaksaa samoilla. Sitten tuossa tie toisella puolella on Laavu löytyy. Ja tästä kun lähtee, mitäköhän se myös varmaan pari kilometriä, niin sitten löytyy Poikelijärven Laavu. Kalastus, itse tässä kalastanut vuosia, tosi kivasti taimenta ja istutellaan, pidetään huolta tuosta joesta, metsaa siitä lupia. Ja maastopyöräilijöitä käy jonkun verran, kuulemma niin hyvä, kun täältä pääsee mettäautoteitä polkuja pitkin niin kuin mihin vaan. Tervetuloa morjestamaan meitä ja katsomaan syyskuun puolesvälis viimeistään on sitten syömistouhotkin. Tervetuloa! Thank you.